Ach. No niin, voi vittu, sä oot niin... Mä vitun nössä pelaajas, vitu sun hy... Sun paskaa. Mitä vittua? Miten siinä käy aina silleen, että mä oon nyt tossa niinku keskellä, mut tapetaan ja sit tulee taas joku kaveri, ketä ottaa ilmasta fräkit, mä niin. Mitä vittua? Jaha, siellä boltteja, siis pelkästään boltteja! Siellä oli vittu se... Ihan oikeesti, on tää... Ja siellä oli taktikalla sit, selvää. Vittu selvää. Siis on tää kyllä ihan vittu pelleilyä. Perkki vittun boltteja joka puolelta, niinku haloo vittu. Ja lääkäri ATV:n luolla mä jaksin. Hei. Tomat lopettaa nyt spämmimissä. Että näytte, mä oon ensimmäinen tappo Jätelän suussa Fortnite. Unohtakaa. Unohtakaa. Unohtakaa kaikki.